Feel yourself in backstage, että lähdetään kohta siikaa äijän lava show. Vedettiin ihan Anssi tahdin mukaan vaan ja väliin se meni ihan hyvin ja sitten väliin heitti vähän ja sitten joutui vähän korjailemaan. Mutta kyllä kai se meni ihan hyvin se keikka. Kauan sitä ei ole ollut bändi kasassa? Mitäs? On se 2,5 vuotta varmaan ollaan siellä. Jos me nyt tuonne Whistleriin mennään tuonnekin Kanadan maalle. Niin Kanadan maalle, siellä. Panna biisejä purkkiin siellä, mä ostan jotkut lelurummut ja jakelo sinne miniskeillä siellä. Mitä jos vertaa laskupäivän jälkeen ja keikan jälkeen, kumpi vetää enemmän mehut veke? Varmaan tää keikka. ei se sen. Kyllä tää jännittää kuitenkin vähän enemmän kuin Talmaan meneminen, niin kai tää on silleen... Niin. Vetää vähän enemmän kuitenkin itseänsä ei sekään, niin, mutta se huominen olo. Se on kyllä, se on niin totta. Kyllähän talman jälkeen särkee jalkoihin, mutta huomen särkee koko kroppaa.